Tervetuloa! Heinäkuu 2025. Pas niin ramaseen tossa hetki sitten ja vieläkin olisin nukkumassa, jos en olisi herännyt kahville. Taas yksi lapsi meinasi hukkua, vanhempi oli uimataidoton. No just. Mä ajattelin tossa, että jotain voisi haukata. Mä söin tossa jo pikkusen perunakalakeittoa. Tämmöstä kanakeittoa peruna, mutta mä ajattelin, että jotain voisi haukata vielä. Oi, pirukutta ei pääse liikkumaan saatavasti. Hitto kun meinaa kompastua. Hyvä, etten lähtenyt jo turvalleni tässä. Kello on runsaasti ja lämmintäkin on sen mukaisesti. Istutaan Emma-tuolissa paasaamassa ja tulee pökälettä niin, että lähtee. Kun tässä on aika moni, tästä on niin kuin jotkut on tän nimennyt meikäläisen videot, että ne on pökäleitä pelkästään. En oo ketään kuullut sellaista, joka hyppii hyppynarua pyöräilyhousuissa. Näin se menee. Mutta joo, ei siitä sen enempää, tulipahan se nyt luikautettua. Se on meikäläisen mielipide ja mä pidän siitä kannan. Nyt on kahvit juotu tässä justiinsa. Tuli pieni accidentti, kun mä rupesin pelleilemään, että mä en istu tässä kunnolla. Tuli accidentti. Kotka ja... Mikä tää on? Kotka ja poika. Mun mielestä mä en muista, onko munat, että mulle ei ole ainakaan Blu-rayna tällaista, en muista, että olisi. Kun taivas tää kolmijalka, että... Sitten mä otin vielä 2 lasten piirrettyä karvakamut 1 ja karvakamut 2. Hyvä uintivideo tästä nyt sitten tulee. Näin. Maalta, siellä tuli kylmä aalto. Tuli kylmä aalto. Tosi kylmä aalto tuli äsken. Nyt tuli taas. Mitä tässä ilta tuo tullessa vai tuoks yhtään mitään, kun ei sataa niin pirusti, että ei oo mitään uloskaan ei pääse eikä jos pyöräilemään pääse. Katsotaan. Kattokaa kun se roikkuu peukalon parissa. Siinä on näin kovat tahameukset tässä. Mä löysin tämmösen oikein speed volley paikan. Täällä voidaan pelata tätä nurmikkolenttistä, mitä oikein pelaa ne tietyt pelaajat pelaa. Täällä on ulkohuuska. Täällä on ulkohuuska on täällä, ovet auki ja täällä on ihan ulkohyyskä. Täällä on ihan pyörätuoleillekin tarkoitettu, että pyörätuolikin pääsee ulkohuuskaan. Ja on siellä jonkunlaiset jätökset tuolla pöntössä, mutta ei sitä sen enempää ruveta kattelemaan mihinkään vessanpönttöihin, mutta näytinpähän vaan. No niin, huomenta, en teitä huomannutkaan siellä. Täällä on joku hima Marjasta ja on tienannut 30 000 euroa päivässä. Onks tää 300 000 euroa päivässä? Ei pestä 40, vaan 60 astetta, 1200 wattia. Ulkoilemaan ja pitäisi sitä katsoa, että kun on hyvä sää, niin menis koittaa sitä kiitos lahjoittaneelle siitä pienestä magneetista. Ai niin. Yksi juttu mä näytän teille vielä. Sami Hedbergin DVD, josta puuttuu DVD. Johan toimii. Hirveä lehmä näkyy tänne päin. Pieru tööttiin. Haaviankka yli esteiden. Tässä onkin 2 Akuankkan taskukirjaa. Taas tämmösiä tumlejuttuja. Veljet Keskisen kyläkaupan paketti. Veljet kyläkaupan kahvi. 1 000 000 divoli. Mutta joo. Sellaista. Hyvää kesää vaan kaikille. Eikö se ole hienoa, kun tällainen on kesä? Sataa ja ukkosta ei ole mikään kesä. Mutta joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille ukkoseen ja sateisiin, niin nyt mä pistän pillit pussiin. Ja ihmettelen, miksi ei nettiyhteyttä ole, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ihmetellään. Mutta ei siitä sen enempää. Tää näyttää, että tää on näitä
keilapalloja, mitä on tuolla keilaamispaikoissa, niin tää on tämmönen. Ei se vaan kerta kaikkiaan millään mene kahvi alas. Vaikka kuinka tekee kahvia mieli. Likot mitä järvestä saa, niin ei ne kauppaan käy. Hiki valuu kun pienessä kylässä konsana. Näin se menee. Niin täytyy mennä tuohon tuulettimen alle, että se vähän hiljentäisi soijaa, ettei soija valu niin valtavasti. Älyvaa. Ei oo meikäläisen makuun nää helteet. Meikäläinen tykkää siinä alle 20 ja vähän yli 15, niin siinä meikäläinen tykkää. 15, pikkusen alle 15 vähän ja vähän yli 15, mutta alle 20. Siitä meikäläinen tykkää. Kuka keksi astianpesukoneen, niin se on 5/5 ehdottomasti. 15-30 minuuttia menee ihan hyvin, mutta tuntikin on ihan maksimi olla helteessä tunti. Mansikka, vanilja, makuinen juhlakahvi. Ei, että se huomaa, kun se maistuu vanilja ja mansikka. Tänään juhlitaan, tai ehkä tänään jotenkin juhlitaan ehkä. Tai sitten ei juhlita ollenkaan, mutta katsotaan. Ricky Martinin CD. Lucky Luke. Luck Luke. Näin se menee. Lännen nopein. Tämmöstä. Hikistä ja kuumaa huomenta vaan kaikille. Ja täällä sitä kärvistellään 30 asteen lämpötiloissa. Ja tuuletin huutaa kuin hyönä tossa. Ja meikäläisen on tuuletin, joka nyt jonkun verran tuulettaa jonkun verran. Nyt sitten ollaan sitten 43V. Ei nyt 34V, mutta tää auttaa hyvin tää viilennyspyyhä, kun laittaa sen vaikka tähän päällekin, niin kyllä se auttaa, kun se pitää tässäkin sitä viilennyspyyhettä, niin auttaa mukavasti. Istun tässä, jalat on tuo vedessä, mun on pieni mela. Mutta ei oo. On niin hiki, että lähtee. Ja mä oon suihkussa käynyt. Ei pesulle enää pääse, kun mä oon pyykit pessy. Se Peter Nymankin oli siinä kans. Se oli tuossa uutisvuotossa ollut. Se Papa Nypak tuli tilalle, niin sen takia se ei ole enää niin hyvä. Oli pahan aamutoime tuossa hetki sitten. Hitto kun meni melkein 1,5 rullaa vessapaperia, kun mä olin pöntöllä. Melkein 2 rullaa meni vessapaperia, kun istuin pöntöllä, eikä tullut loppua näy millään. Ei loppua millään. Toi aamun istunta vähän rupesi hermoileen, kun mä joudun pöntöllä istumaan ja kuluttaa vessapaperia, melkein 2 rullaa vessapaperia. Eikä loppua näy. Kyllä mä sitä melkein 0,5 tuntia istuinkin pöntöllä. En tiedä kattonut kelloa, mutta mä veikkaan, että meni 0,5 tuntia. Vähintään meni 0,5 tuntia. Perkele! Kyllä täällä kaikki menee nyt ihan hanuriin tää aamu tästä. Ei tää aamu lähde millään käyntiin. Tässä on jotain tässä aamussa nyt on semmoista, että tää menee ihan vihkoon tää aamu. Noin. Tällaista supailua tällä kertaa, että hitto kun tästä meinaa kaatua, kun tää on niin kiikkerä. Maan vetovoima on suurin magneetti. Semmoista mitään suurimpaa magneettia ei ole kuin maan vetovoima. Jos maan vetovoimaa ei olisi, niin kaikki leijuisi ilmassa. Kaikki tavarat leijuisi ilmassa. Talot, ihan kaikki. Ihan kaikki leijuisi ilmassa. Ne vaan leijuisi ilmassa. Tsemppiä kaikille tähän. Juna menee ja nyt ei paljon tuule ja sellaista. Ja sitä mitä mä oon yrittänyt sitä supilla mennä, niin ei se suplaudan päällä pysty oikein seisoon. Tää Sacha Baron elokuva, tämä Diktaattori. Aurinkolasit silmälasi vahvuuksilla, niin kyllä ne harvittaa, jos semmoiset menee sitten, niin kyllä ne harvittaa. Mene vähän ylemmäs, niin pääset pois. Sieltä pääset pois. No ei se mene pois. Se olisi päässyt pois, mutta kun ei se osannut mennä pois. No joku tässä mättää. Mitä hittoa? Tietokonetta ei muka voi sammuttaa. Tietokonetta ei muka voi sammuttaa. Mitä hemmettiä tää nyt tarkoittaa?
Pitää olla tosi varovainen, kun näitä pudottelee. Mä en tiedä, onko tätä elokuvissa, mä en tiedä, onko tätä tehty jossain, onko tätä aikaisemmin tehty. Että on sellainen niin kuin naapurustoalue, vähän niin kuin kerrostaloalue, ja siellä leikkii 2 lasta. Ja ne tutustuu toisiinsa. Sitten yhtäkkiä toinen lapsista, niin kun aamulla se herää, ja sille tulee sellainen ihmeellinen fiilis, että nyt sen pitää mennä kattoon sitä kaveria, onko kaveri paikalla. Sitten kun se tulee sitä rapusta ulos, niin se vaan, kun se kuulee jonkun äänen, niin se menee viitasuheena kattoon rapusta alas. Ja sitten se vaan näkee auton, niin kuin auton lähtevän pihasta, ja sitten sen kaveri heiluttaa sitä takaikkunasta, heiluttaa sille, että se kaveri lähtee pois. 20 vuotta myöhemmin siitä, 20 vuotta myöhemmin, toinen on lenkkipolun varrella lenkkipolun varrella on nuotiopaikka, ja toinen niin kuin kävelee siellä, niin kuin ulkoilemassa, ja sitten menee sinne nuotiopaikalle, niin sitten ne kaverukset kohtaa nuotiopaikalla 20 vuoden jälkeen samaisella niin kuin nuotiopaikalla, ja siitä hirveä keskustelu alkaa siitä, että ne muistelee niitä vanhoja juttuja, että miten se meni se siinä samalla naapurustoalueella lapsena leikkiessä ja muutenkin. Ei ketään kiinnosta. Tulipahan se nyt sanottua videolla, niin se ei ketään kiinnosta, niin sitten ei kiinnosta ja sellaista, mutta... Tän kesän lämmin päivä, niin Pekka Pouta ainakin sanonut. Oi, saakutetaan mun selkä. Huhhuh. Meinas toi selkä nyt kähtää saamari. Hitto soiko. Ettei toi selkä nyt menis sitten. Läskit saa kyytiä. Ei yöllä voi käydä pesulla. Omakotitalossa erikseen voi käydä 247 pesulla. Sä voit koska tahansa mennä pesulle ja pestä niin pirusti sitten siellä. Eikä ketään kiinnosta, mutta kun täällä se oikein suihkutukset kuuluu naapuriin, jossa kunnolla käyt yöllä suihkussa, niin sä et voi. Ei sipsissäkään ei ole mitään makukuista. Saakutin perunaa ja suolaa. Se on ihan perseestä semmoset sipsit. Sori nyt kielenkäyttö, mutta mä en yhtään... Ne ei oo semmosia, niissä pitää olla semmonen maku, että lähtee rantsi, tai sitten Amerikan dippimaku, tai joku maku. Pelkät suolasipsit on aivan, ihan hanurista. Suu täynnä maistuu vaan suussa pelkkä suola, niin se ei oo hyvä asia. Ei siitä oo iloa kellekään. Sitten mä menin mettässä, niin siellä tuli jotain noita, mä en tiedä mitä hiton metsästäjiä ne oli, niin mä yritin mennä piiloon lehtikasaan. Yritin mennä piiloon lehtikasaan. Nyt ne tulee kohti ja niillä on kauheat haulikot vai mitkä hiton kivääriaseet niillä on, kun ne tulee sieltä. Yhdellä on toi hanko kädessä ja toisella on osalla oli jokut haulikot vai mitkä niillä on. Ja mä yritän mennä piiloon johonkin lehtikasaan. Sitten mä heräsin ja sitten mä yritin saada uuden päästä kiinni. Oisko se vielä syyskuukin kesää jäljellä? Ainakin elokuu on vielä kesää jäljellä, mutta koittakaa kestää. Kyllä tää loppuu tää hikoilu tästä. Kyllä voimakas on. Täyteläistä suklaata on. Täytyy ne lähteä nyt kuljettaan tästä. On avaimet. Päästään sitten kotiin tästä sitten. Vaikka mä en energiajuomia juokkaan, niin pitäisikö mun silti repästä toi patteri illalla naamariin tosta. Ja katsella jotain ohjelmaa. Kun en muutenkaan juo energiajuomia, niin maistellaan tällaista. Maistellaan tommosta. Se olikin vaan VR-laitos. VR:n hikinen laitos tuli sieltä. Pendolino. Sais nyt kehittää toi VR:kin Pendolinoonsa semmoiseksi paremmaksi. Ei tommoista makkaraa, ei tosta makkarasta oo iloa kellekään. Ei kun makkara menee eteenpäin, niin sit ei oo iloa kellekään. Kun nakit suhahtaa menemään, mutta näin se menee. Luonto tarvii
Luonto tarvitsee vettä. Vaikka me ihmiset ei nyt vettä tarvitakaan, me saadaan vesi raanasta ja me päästään suihkuun ja sieltä me saadaan vettä, kun me käydään suihkussa ja saadaan raanasta vesi. Niin me ei tarvita tätä vettä, mikä nyt täällä luonto tarvii tämän veden täällä. Me ei sitä tarvita. Me saadaan sitä raanasta ja sit saadaan vettä, kun me käydään suihkussa. Näin se menee. Mikä tää on, niin ei sano mitään. Grey's Anatomy. Mä oon kuullut tästä, mutta en oo kattonut. Ja tää on, mikä se seasoni? Oliks tää nyt mikä seasoni tää nyt on sitten? Ei tästä ota selvää, että onks tää ykkönen vai onks tää nyt ensimmäinen seasoni? Se olisi sitten viimeinen päivä. Kesäkuun viimeinen päivä menossa tossa. Alkaa nytten ja Helenalle ja Elenalle nimppari onnittelut heinäkuun viimeinen päivä. Ja